Tervetuloa katsomaan ohjevideoita digikeräämisestä nälkäpäivänä. Tosi hienoa, että säkin haluat olla digikerääjä, koska sun apua tarvitaan nyt tosi paljon. Nälkäpäivänä kerättävillä lahjoituksilla autetaan pelastamaan ihmishenkiä. Eli upea juttu, että sä oot mukana auttamassa. Näissä videoissa mä annan sulle vinkkejä, miten sä voit kerätä lahjoituksia somessa ja netissä. Eli ei muuta kuin vaan katsomaan nämä videot, niin tiedät miten toimia. Kiitos kun välität.